Etelä-Suomen metsiä suojellaan yhä enemmän lahjoitusten avulla. Vain 2% Etelä-Suomen metsistä on suojeltu ja ikimetsät ovat harvinaisia. Tutustuimme metsiä suojelevan säätiön toimintaan Lohjalla. Lahjoitusvaroilla metsiä suojelevan luonnonperintösäätiön viimeisin hankinta. 16 hehtaaria lohjalaista ikimetsää. Se, mikä täällä on tyypillistä Lohjan alueelle, niin tämä on kalkkiperäistä maata ja pähkinäpensasta on runsaasti. Et se on tämmöinen eteläisen leiman antaa tälle metsälle. Luonnontilaisia metsiä on Etelä-Suomessa harvakseltaan. Suomen ylitehokkaasta metsätaloudesta, joka on niin kuin ottanut kaikki metsät tällaiseen niin tehokkaaseen talouskäyttöön, että jälki on sen mukaista. Suomen metsistä noin 5% on suojeltu, Lapin läänin eteläpuolella vain 2%. Hallitus päätti viime keväänä lisätä suojelualueita lähes 100 000 hehtaarilla vuoden 2015 loppuun mennessä. Valtion toimet ovat kuitenkin hitaita. Etelä-Suomen metsiensuojelun kannalta ratkaisevaa on se, että mitä tekee vuoden 2011 eduskuntavaalien jälkeen valittava hallitus. Että tältä hallitukselta on aika mennyt lähinnä asiaa käynnistellessä. Odotetaan, että metsänomistajat itse ottaisi yhteyttä ja tarjoaisi metsiä suojeltaviksi. Että me toimitaan toisella lailla, että me ollaan aktiivisia ja me otetaan yhteyttä metsänomistajiin. Viime vuonna luonnonperintösäätiö suojeli 50 hehtaaria metsää. Kaikkiaan säätiöllä on puustoa yli 300 hehtaaria 16 suojelualueella. Metsien suojeluun tarvitaan paljon rahaa ja luonnonperintösäätiö onkin nyt keksinyt uudenlaisen suojelutavan niille, joilla ei ole varaa ryhtyä suurlahjoittajiksi. Mallia otettiin Yhdysvalloista. Metsäkummi on tämmöinen lahjoittaja, joka sitoutuu kuukausittaiseen tukimaksuun. Ja jokainen kummi saa vuoden lopulla sitten tämmöisen diplomin, missä kerrotaan siitä pinta-alasta, mikä on saatu hänen lahjoituksellaan suojeltua. Homma toimii, sillä pienten ja keskisuurten lahjoitusten määrä on viime aikoina lisääntynyt ja yksityinen metsänsuojelu on trendi ekotrendien joukossa.